silloin niin kuin vetten pauho, valtavasti kaikuu voiton laulu. Aina kunniaksi Herran, Jumalan ja Karitsan. Hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa teille kaikille. Talvi on tullut. Näin on käynyt. Mutta onneksi tuo aurinko sulattelee näitä lumia. Ja varmasti tästä päästään pian taas sen kevääseen. Mutta sydämelläni on puhua jotakin sellaista asiasta, jota ajattelin jakaa sinun kanssasi tänä päivänä. Tämä aihe on, mitä me ihmiset kylvämme elämämme kautta. Sillä on myöskin merkitys siihen, kuinka me rakennamme toisiamme ja seurakuntana myöskin. Kaikella tällä on suuri merkitys meidän elämäämme ja keskinäiseen elämäämme. Ja sen tähden minä tarvitsen tässä nyt paljon Jumalan armoa, niin kuin joka kerran. Ja voin tämän tuoda sillä tavoin esille, että siitä olisi yhteistä hyötyä meille kaikille. Ja sen tähden minä, Jeesus, pyydän tänä päivänä, auta sinä, anna armossasi apuusi. Herra, valaisen näitä sanan totuuksia ja auta pyhän henkesi kautta ymmärtämään, Herra, meidän elämäämme ajatellen näitä Jumalan sanan totuuksia. Anna ajatuksen selkeyttä, anna pyhän henkesi läsnäolo, sitä me tarvitsemme tänäkin päivänä. Tätä me anomme ja pyydämme. Taivaan Isä, sinulta Jeesuksen nimessä. Aamen. Täällä ensimmäisessä Tessalonikkaiskirjeessä 5. luvussa on kirjoitettu näin. 11. jae. Sen tähden kehoittakaa toisianne ja rakentakaa toinen toistanne niin kuin teettekin. Näin on toteamus, että niin kuin te teettekin, tehkää edelleenkin näin. Ja toinen Raamatun paikka on Roomalaiskirje 14 ja 19, niin tavoitelkaamme siis sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumista. Nämä ovat sellaisia asioita, joita tulisi meidän uskovien tavoitella, siis rauhaa ja keskinäistä rakentumista. Kun puhutaan hengellistä rakentumista, niin se koskettaa, niin kuin sanoin, jokaista uskovaa ja myöskin seurakunnan jäsentä. Jokainen meistä voi omalta kohdallaan olla rakentaja. Tämä nyt riippuu tietenkin meidän asenteesta ja ennen kaikkea sydämen asenteesta. Vastuuta rakentamisesta ei voi siirtää toiselle. Sillä jokainen on meistä henkilökohtaisesti vastuussa omasta elämästään ja niiden leiviskyjen hoitamisesta, jonka olemme täällä saaneet Jumalalta. Kun nyt tätä rakentamista ajatellaan, niin myöskin elämämme kylvö ja kasvu ja korjuu, eli se sato, minkä me niitämme siitä, on myöskin sellainen asia, että on hyvin tärkeää, että me kylväisimme myöskin hyvän siemenen ja saisimme hyvän sadon. Kun Jeesus täällä Markuksen evankeliumissa 4. luvussa puhuu kylväjästä ja kasvusta sitten ja sadon korjuusta, hän sanoo näin, Markus 4, ja luen tässä muutamia jakeita, 26 ja siitä eteenpäin. Ja hän sanoi, niin on Jumalan valtakunta, kuin jos mies kylvää siemenen maahan. Hän nukkuu ja hän nousee öin ja päivin. Ja siemen orastaa ja kasvaa, hän ei itse tiedä miten. Sillä itsestään maa tuottaa viljan, ensin korren, sitten tähkän, sitten täyden jyvän tähkään. Mutta kun hedelmä on kypsynyt, lähettää hän kohta sinne sirpin, sillä elon aika on käsissä. Tässä Jeesus ottaa kuvan viljelijästä, kuinka hän kylvää siemenen maahan, se alkaa siellä kasvaa. Kylväjä vain odottaa tätä siemenen kasvua, mitä siellä tapahtuu salassa siellä maan mullassa. Siinä vaiheessa kylväjä ei voi muuta tehdä kuin seurata, että miten tälle siemenelle käy.
Mutta kun sitten siemen tulee näkyviin ja alkaa kasvaa, niin kylväjä ei itse tiedä, miten se tapahtuu. Se vain nousee sieltä ja tulee esille. Ja tätä esimerkkiä Jeesus käyttää myös verratessaan Jumalan valtakunnan siementä, eli kun evankeliumia kylvämme ihmisten sydämiin. Siinäkin on säädetty niin, että hedelmä kasvaa, mutta se on täysin Jumalan työ. Meidän tehtävä on julistaa ja viedä tätä siementä ihmisten sydämiin. Ja tässäkin siis ihmisen osuus rajoittuu evankeliumin kylvämiseen ja elon korjuuseen sitten kerran, kun sellainen hetki tulee. Mutta tähän voidaan liittää myöskin meidän uskovien elämä. Elämämme kylvö, silläkin on suuri merkitys. Nämä molemmat asiat, seurakunnan rakentaminen ja elämämme kylvö, ne liittyvät määrätyllä tavalla yhteen. Sillä hyvä kylvö rakentaa seurakuntaa, kun taas huono kylvö ei se rakenna ketään eikä tuo siunausta. Ensimmäinen Pietarin kirje 2:5 sanoi näin: rakentukaa itsekin elävinä kivinä hengelliseksi huoneeksi, pyhäksi papistoksi, hengellisiä uhreja uhraamaan, jotka Jeesuksen Kristuksen kautta ovat Jumalalle mieluisia. Elävinä kivinä rakentuminen voi olla joskus kivuliasta, kun kiviä laitetaan paikoilleen, ja tämähän tarkoittaa, kun me elämme tätä seurakuntaelämää. Mehän olemme luonnostamme kuolleita rikoksiimme ja synteihimme ennen kuin olemme uudesti syntyneitä. Me olimme siis kylmiä kiviä, joissa ei ollut mitään elämää, siis hengellistä elämää. Uskoon tulemisen jälkeen meihin on virrannut Jumalan antama elämä Pyhän Hengen kautta. Ja tämä muurauslaastina on tämä Pyhä Henki täällä meidän seurakunnan keskuudessa. Ja näin sen täytyisi olla, joka yhdistää meitä. Ja niin kuin sanoin, nämä kivet eivät luonnostaan voi rakentua ja rakentaa toista. Ensiksi niiden täytyy tulla eläviksi. Ajatellaan nyt sellaista ihmistä, joka luopuu nyt uskostaan. Hän kylmenee ja kylmenee. Elämä häviää. Hänestä alkaa tulla pikkuhiljaa luonnollinen kivi, kylmä kivi, joka ei pysty enää rakentumaan hengellisesti. Siis tämä elämä on täysin kiinni siitä, että meillä on Jumalan henki sisimmässä ja me olemme eläviä kiviä. Me voimme sanoa, että eikö tämä uskovan kasvu voisi olla joskus helpompaa. No, ei se aina näin ole, että se on helppoa, se on joskus vaikeaa ja tämä yhteyden pitäminenkään ei se aina ole helppoa. Meillä on erilaisia luonteita. Me olemme erilaisia ihmisiä. Ja monta kertaa me törmäämme toisiimme näillä erilaisilla luonteilla, erilaisilla asenteilla. Tärkeintä on kuitenkin se, että meillä on se sama suunta, mikä nousee Jumalan sanan pohjalta. Tämä suunta meillä kaikilla täytyy olla. Mutta me olemme siitä huolimatta erilaisia, ja joskus voi olla, että seurakunnan keskuudessa siellä säkenöivät monella tavalla kivet ja muutkin lentelevät, myöskin kivet, ja voidaan viskelläkin jopa kiviä. Mutta tulee päivä, jolloin me joudumme niitä myöskin keräämään, jos olemme aiheettomasti viskelleet. Näin on se säätämys. Kun ajatellaan nyt luonnollista siementä, kun maanviljelijä kylvää, sillä on paljon vihollisia. Se voidaan haudata liian syvälle tai liian pintaan. Sen voi viedä tuuli mukanaan, tai maaperä voi olla kallioista, ja se voi olla täynnä rikkaruohon siemeniä, ja viljelijä joutuu joskus toteamaan sen, että osa kylvetyistä siemenistä ei tuota satoa, ne tuhoutuvat. Hyvä siemen aina tuottaa sadon, jos sillä on oikeat olosuhteet, ja nyt on kysymys meidän sydämistä. Me tiedämme, että sielun vihollinen, joka vihaa aina Jumalan suunnitelmaa myöskin meidän elämässä, hän suunnitteli kiusauksen, kuinka hän kiusaa ihmistä ja saa hänet sitten lankeamaan pois alkuperäistä Jumalan suunnitelmasta. Aivan samalla tavoin hän kiusaa meitäkin, jokaista uskovaa tavallaan, omalla tavallaan tietää, mistä kohti hän vetää, mikä on se sopiva syötti, jonka hän meille syöttää. Mutta kun ajatellaan yleisesti meidän elämäämme, niin Jumala on säätänyt tällä tavoin.
Mitä ihminen kylvää, sitä hän myöskin niittää. Tämä on Galattalaiskirjeen 6. luvussa. Sato ei riipu vain siitä, mitä toiset kylvävät, vaan aivan ratkaisevasti myös siitä, mitä ihminen itse kylvää, millaista kylvöä hän haluaa ottaa vastaan elämäänsä ja mitä hän myöskin toisille osoittaa. Ja miten hän ratkaisee elämänsä Jumalan ja hänen sanansa edessä. Jokaisella on tarjolla kahta päälajia. Pimeyden valtakunta kylvää lihaan, ja siitä kylvästä niitetään turmelus ja kadotus, ja taivasten valtakunta kylvää henkeen, ja siitä saadaan niittää siunaus ja kerran iankaikkinen elämä. Ja jokainen me joudumme valitsemaan, kumpaa kylvöä haluamme suosia ja kasvatella omassa elämässämme. Niitto ja korjuu on edessä. Ja se on sen mukainen, millaista elämää olemme eläneet ja mitä me olemme kylväneet. Millainen tämä elämä sitten olisikaan, jos valintojemme seuraukset tulisivat välittömästi ilmi? Heti kun olemme väärin tehneet, millainen tämä elämä olisi silloin? Kysyn tätä. Ihmisten ja myös seurakunnan elämässä seuraukset eivät tule heti, kun on tehty väärin, eli rikottu Jumalan periaatteita vastaan ja hänen sanansa vastaan. Mutta sillä on kauaskantoiset seuraukset. Olen joskus ajatellut tätä asiaa esimerkiksi vanhemmistotyöskentelyssä, kun teemme vanhemmistossa päätöksiä. Jokaisella päätöksellä, jonka me joudumme seurakunnan puolesta tekemään vastuullisina Jumalan edessä, sillä on aina seuraukset. Mutta ne eivät näy heti, jos teemme vääriä päätöksiä. Jumala antaa armossaan, näin ymmärrän, meille aikaa korjata väärät päätökset. Että niillä olisi siunaus. Mutta ellei niitä korjata, siitä tulee myöskin huono kylvö, joka on myös niitettävä. Mutta jos me teemme oikeita päätöksiä, niin sillä on siunaus myöskin seurakunnan elämässä. Ja näin on jokainen työntekijä, seurakunnan saarnaaja, vanhemmistoveli, niin kuin me kaikki. Mutta me joudumme jokainen jonakin päivänä vastaamaan siitä, mitä me olemme tehneet ja minkälaisia päätöksiä me olemme tehneet Jumalan edessä. Me olemme vastuullisia siitä. Ei niitä voi silloin selitellä ja sivuuttaa sitten, että en minä tätä nyt näin tarkoittanut. Kyllä silloin olemme totisen paikan edessä, Jumalan edessä. Kuinka me olemme elämämme käyttäneet. Sananlaskuissa tehdään tekojen ja seurauksen yhteys varsin selväksi. Sananlaskut 26 ja 27 sanoo näin. Joka toiselle kuoppaa kaivaa, se itse siihen lankeaa. Joka kiveä vierittää, jää itse sen alle. Tämä Raamatun paikka tuo selkeästi esille syyn ja seurauksen lain, jonka Jumala on siis säätänyt. Me emme pysty rikkomaan Jumalan muuttumattomia periaatteita ja niitä rajoja ja ohjeita, joita hän on antanut. Ja hän haluaa Jumalan sanan pohjalta suojata meitä ja siunata meitä myöskin seurakuntana. Monet luulevat näiden Jumalan sanan ohjeiden olevan vain kieltoja. Mutta tosiasiassa ne ovat ohjeita turvalliseen ja siunausrikkaaseen elämään. Siihen Jumala haluaa meitä johdata. Meidän elämämme kautta tulee siis esille, millaista me olemme kylväneet. Ja niin kuin sanoin, siitä korjataan jo täällä ajassa ja niitetään myöskin sato. Ei kerran iankaikkisuudessa, vaan myös täällä ajassa. Koska nämä seuraukset tulevat ilmi itse kunkin elämässä. Olen ajatellut näin omaakin elämää, kun olen joskus tarkastellut. Me teemme virheitä ihmisinä, mutta jos me teemme parannuksen, kun me huomaamme virheen, niin Jumala armahtaa ja antaa anteeksi. Mutta jos me emme tee parannusta, olen huomannut itse, ne kivet, mitkä olen viskannut, ne minä olen joutunut keräämään. Ja se näyttää olevan merkillinen laki täällä elämässä, ja sen tähden on tärkeää, että meillä on avoin sydän
ennen kaikkea Herraan Jeesukseen Kristukseen. Meidän tulee myöskin tiedostaa tällaisia asioita, niin kuin te tiedostattekin, että meillä ei ole taistelu lihaa ja verta vastaan, vaan pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Tämä hengellinen taistelu on todellisuutta, jota me käymme täällä seurakunnan keskuudessa ja kun viemme evankeliumia eteenpäin. Ja kun seuraamme aikaa ja ihmisiä täällä elämässä tänä aikana ja katsomme maailman menoa ja uskovien elämää ja seurakunnan elämää, niin voinemme kai yhtyä kaikki siihen yhteiseen toteamukseen, että tämä aika on paha. Me joudumme totiseen taisteluun, jos me aiomme olla Jumalan ihmisiä ja myöskin seurakuntaa ajatellen, että me pidämme näitä tätä evankeliumia esillä ja Jumalan sanan totuuksia. Sen tähden meillä tulisi olla Jumalan koko sota-asu, että me voisimme tehdä tämän tehtävän, jonka Jumala on meille seurakuntana uskonut. Täällä toisessa Timoteus-kirjeessä on kirjoitettu näin 3. luvussa. Mutta tiedä se, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Sitten hän luettelee, minkälaisia ihmiset ovat. Itse rakkaita, rahan ahneita, kerskailijoita ja niin edelleen. Ja kun hän on luetellut nämä asiat, hän sitten sanoo näin, tai kirjoittaa näin. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Sen kaltaista karta. Tätä meidän tulee karttaa, koska se vie ulkokultaisuuteen, eli uskonnollisuuteen. Kun ajattelin tätä asiaa, tätä seurakunnan rakentumista, niin me joudumme tässä seurakunnan rakennustyössä kohtaamaan monia asioita. Ja kenties on käynyt niin, että jonkun rakentama muuri omalla kohdalla on sortunut ja se on hajallaan. Eli uskon elämä on sortunut. Niin kuin sanoin, me joudumme käymään tätä hengellistä sotaa, mutta me joudumme myöskin rakentamaan samanaikaisesti toisiamme. Ja tästä muurin rakentamisesta ja myös sodan käynnistä on kerrottu tällä Nehemian kirjassa, ja se sopii minusta hyvin vertauskuvallisesti seurakunnan rakentumiseen ja sodan käyntiin. Siinä tulee esille eräitä asioita, jotka sopivat hyvin meille, ja mitkä ovat muurin rakentajien asenne ja hajottajien kautta tulevat vaikeudet. Ne käyvät tässä esille. Nyt täytyy muistaa, kun käymme tätä asiaa läpi, että on myös rakennettava oikein, kun me rakennamme seurakuntaa. Mitä se tarkoittaa? Meidän on rakennettava Jumalan sanan pohjalta seurakuntaa. Meidän elämämme täytyisi muokkautua sen mukaan ja apostolien opetuksen mukaan myöskin. Rakentamisohjeita kyllä tulee, jotka eivät ole Raamatun mukaisia, ja jos ne hyväksytään, silloin ei ole rakennettu oikein. Ja Jumalan tahdon mukaan tulisi kuitenkin rakentaa. Kun Nehemia rakensi Jerusalemin muuria tai alkoi rakentamaan, kyllä hänellä oli selkeät ohjeet Jumalalta, kuinka hän sen rakentaa. Niin kuin se oli ennenkin ollut, niin oli tarkoitus rakentaa tämä Jerusalemin muuri uudelleen. Ja luen täältä Nehemian kirjasta 2. luku ja sitten 1. luku jakeesta 2 jakeeseen 4. Minun ollessani Suusanin linnassa tuli Hanani, eräs minun velistäni, ja muita miehiä Juudasta, ja minä kyselin heiltä juutalaisista. Siitä pelastuneiden joukosta, joka vankeudesta palanneena oli jäljellä, ja Jerusalemista. Ja he sanoivat minulle, jotka vankeudesta palanneita ovat jäljellä siinä maakunnassa, ne ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyksen alaisina, ja Jerusalemin muuri on revitty maahan, ja sen portit ovat tulella poltetut. Tämän kuultuani minä istuin monta päivää itkien ja murehtien, ja minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Tässä näkyy Nehemian sydämen asenne.
tunnustaen omat syntinsä, se käy täällä myöhemmin esille, ja Israelin synnit. Nehemialla se oli siinä tilanteessa sydämen suru, jonka kuningas myöskin huomasi. Ja sitten hän kyseli Nehemialta, että miksi tämä on surullinen, niin hän kertoi Jerusalemin tilanteesta ja pyysi päästä rakentamaan näitä Jerusalemin muuria. Ja niin kuningas suostui ja Nehemia kirjoittaa näin, koska Jumalan hyvä käsi oli hänen yllään. Ja rakentajan yllä on aina Jumalan siunaus ja hänen hyvä kätensä. Kun ajatellaan nyt seurakunnan rakentamista, niin joka haluaa rakentaa seurakuntaa, niin hän ei iloitse muurien sortumisesta. Eli jos jonkun kohdalla tapahtuu uskon elämässä lankeemus ja muuri sortuu. Se ei ole ilon aihe, se on surun aihe silloin koko seurakunnalle. Ja jos huomaa muurin sortuneen jonkun kohdalla, niin tulee mieleen ajatus rakentajalle, kuinka minä voin auttaa, että tämä muuri korjataan tältä osin, kuinka minä voin olla siinä apuna. Tämä on se ensimmäinen asia, mikä nousee mieleen. Sillä synti aina hajottaa ja rikkoo, ja sitähän meidän ei tule hyväksyä elämässämme, eikä myöskään seurakunnan elämässä. Mutta meidän tulee turvautua Jeesuksen veren voimaan ja tehdä parannus ja lähteä uudelleen eteenpäin. Muurin korjaus tapahtuu tällaisessa asiassa, niin kuin te tiedätte, vain parannuksen kautta. Ei millään tavoin muuten kohentelemalla elämää, vaan siinä täytyy mennä totisesti sille paikalle, että se oikealla tavalla korjataan. Silloin tapahtuu muurin korjaus. Kun ajatellaan nyt sellainen henkilö, joka ei niinkään ajattele sitten, minä en usko teistä, että te olette näin, mutta jos on tällainen henkilö, niin hän ei ajattele mitään, jos hän on hajottaja mieleltään, eikä tunne siunaavansa seurakuntaa. Ei hän ajattele sitä, että kuinka tätä voi korjata tätä muuria. Ei hänen mielessään ole se ensimmäisenä. Kenties siellä voi nousta sellainen mieli, että no siitäpähän saitte. Siitäpähän sai. Tämä asenne ei ole oikea. Kyllä se on niin, että rakentaja murehtii sydämessään tällaista asiaa. Täällä käy esille Nehemian kirjassa toinen luku, jakessa 10. Siellä sanotaan tällaista henkilöstä kuin Sanballat ja Tobia. He pahastuivat siitä, kun joku harrasti Israelin parasta, eli kun Nehemia tuli rakentamaan muuria. Oli siis nämä vastustajat, jotka eivät millään olisi halunneet, että näitä muuria korjataan, ja he olivat pahoilla mielin tästä asiasta. Tällä samassa luvussa, minä en käy lukemaan ajan voittamiseksi, niin Nehemia sitten rohkaisi aloittamaan sortuneen muurin rakentamisen, ettei Jumalan kansa enää olisi häväistyksen alainen, eli Israelin kansa. Ja kansa rohkaistuu tästä ja kävi rakennustyöhön. Ja me huomaamme, että rakentajat saivat osakseen myöskin pilkkaa, halveksuntaa. Heidän pidettiin avuttomina rakentamaan tätä muuria. Ja kun ajatellaan tämä ja siirretään tämä tähän päivään, ja ne, jotka tänä päivänäkin seurakuntaa rakentavat, he joutuvat kohtaamaan tällaista halveksuntaa, ja eikä heitä pidetä kykenevinä suorittamaan tätä tehtävää. Tobia sanoo näin, että rakentakot vain ketutkin saa heidän kivimuurinsa hajoamaan, jos hyppää sen päälle. Näin heikkona pidettiin silloin niitä rakentajia. Haluan sinua muistuttaa yhdestä asiasta, kun teet työtä seurakunnan rakentamiseksi. Ja sinulle on uskottu tehtävä, muista sekin, arvostelijoita löytyy. Aivan samalla tavoin niin kuin täälläkin on. Aina löytyy joku, joka arvostelee, että nyt ei ole hyvä, nyt olet tehnyt väärin. Mutta jos Jumalan hyvä käsi on yllä, niin sinä voit tehdä kaikesta huolimatta tämän Jumalan kunniaksi. Ja kaiken tarkoitus on se, että seurakunta, Jumalan kansa, ei joutuisi häväistyksen alaiseksi tämänkään maailman osalta.
Ja sen tähden olen monesti ajatellut tällaisia asioita, että on sellaisia asioita meidän seurakunnan keskuudessa, jotka tulee käsitellä sillä tavoin, etteivät ne leviäisi hyvin laajalle ympäristöön, vaan pyrkiä ne hoitamaan, jos on mennyt väärin, oikealla tavalla ohjata nämä ihmiset parannukseen, että ei häväistyksen alaiseksi joutuisi Jumalan seurakunta. Mitä vähemmin varjoilla siinä selvitään, sen parempi se on meille kaikille. Kun seuraamme tätä Nehemian kirjaa ja 4. lukua, niin me huomaamme siellä myöskin sellaisen asian, että vastustajat tekivät liiton tehdäkseen häiriöitä siis täällä israelisten ja rakentajien keskuudessa. Ja sitten myöskin, kun tämä muuri alkoi rakentua, eli nousta ylemmäksi ja ylemmäksi, vastustajat vihastuivat, kun muurin korjaus edistyi. He liittoutuivat keskenään ja tekivät häiriöitä tehdäkseen sen turhaksi. Ja kun luemme 6. lukua, mikä oli heidän aseensa, kun he tekivät tätä työtä, näiden vastustajien ase? Pelottelu, valheet, valheprofeetat ja houkuttelu Jumalan tahdon vastaiseen elämään, eli syntiin. Tätä he käyttivät aseenaan, kun he halusivat, ettei näitä Jerusalemin muuria korjattaisi. Ja kun tätä verrataan tähän päivään, niin kyllä täytyy sanoa näin, vastustajien asenteet, eli aseet, ovat aivan samat. Tätä käytetään ja näitä käytetään rakentamistyötä vastaan, ettei se tapahtuisi terveesti ja menisi seurakunta eteenpäin. Mutta Nehemia rohkaisi kansaa rakentumaan ja varustautumaan taisteluun hajottajia vastaan ja sanoi, että älkää peljätkö heitä. Muistakaa suurta ja peljättävää Herraa. Hän halusi vetää ihmisten katseet tähän Herraan, joka voi heitä ja haluaa auttaa, sillä nyt oli aika rakentaa Jerusalemin muurit uudelleen. Toinen puoli oli aseistautunut ja vartioi, että työtä voitiin tehdä, ja lisäksi jokaiselle, joka rakensi, oli miekka ja taakan kantajilla keihäs toisessa kädessä, muuria rakennettiin ja oltiin valmiina taistelemaan vihollista vastaan. Kun me puomme päällemme Jumalan koko sota-asun, me voimme rakentaa, käydä taistelua henkilökohtaisessa elämässä ja myöskin seurakunnan keskellä. Me joudumme kohtaamaan tilanteita, jossa seurakuntaan yritetään tuoda häiriöitä, että seurakunta ei rakentuisi oikealla ja terveellä tavalla. Me voimme puheellamme rakentaa, rohkaista tai kylvää sitten epäsopua ja riitaa ja katkeruutta. Siihen me ihmisinä kykenemme. Mutta Jumalan henki haluaa auttaa, että me näemme asiat toisella tavalla. Me kylvämme hyvän kylvön ja niin edelleen. Myöskin tämän me näemme keskuudessamme, että meillä itse kullakin on puutteita ja virheitä. Minun ei varmasti tarvitse keltään kysyä, että sellaista asiaa tai tällaista asiaa, että olemmeko täydellisiä, onko yksi täällä täydellinen tai onko täällä monta täydellistä. Täällä ei ole yhtään täydellistä, me tiedämme sen 100% varmasti. Ja sen tähden, jos me lähdemme sille tielle, että me kaivelemme toistemme virheitä, me olemme väärällä tiellä. Mutta silloin, kun me teemme väärin jotakin, niin silloin näihin asioihin asioiden hyväksi tulee tehdä jotakin, joidenkin, jotka ovat siinä vastuussa. Oikaista nämä asiat henkilökohtaisesti näiden ihmisten kanssa ja ohjata oikealle tielle. Ei se sitä tarkoita, että kun me olemme tällaisia vajavaisia, että me emme laita asioitamme kuntoon seurakunnan keskellä. Kyllä ne tulee olla Jumalan sanan ohjeiden mukaisesti, ja siihen on asetettu vanhemmisto ja saarnaajat ja niin edelleen. Heidän tehtävänsä on hoitaa tämä asia, ja he vastaavat yhtenä päivänä Jumalan edessä siitä, kuinka he ovat työnsä tehneet. He ovat täydellisesti vastuussa siitä. Kun he astuvat kerran Jumalan tuomioistuimen eteen, he vastaavat siitä täysin. Me voimme kysyä itseltämme, mitä ja minä voin tehdä asian hyväksi. Nyt. Mitä voin tehdä tämän asian hyväksi? Ainakin minä voin rukoilla ja pyytää oikeaa mielenlaatua.
Minä voin rukoilla sitä, että Herra, tule henkesi kautta ja virvoita nyt meidän seurakuntaamme. Anna meidän seurakunnan sisälle sinun henkesi hyvä läsnäolo. Ja ellemme me tähän, nöyry tähän Jumalan edessä itse kukin omalta paikaltamme ja laita muuriamme kuntoon, me joudumme toteamaan yhtenä päivänä, että me olemme kenties hyvin kaukana näistä Raamatun totuuksista. Me tarvitsemme, että nämä Jerusalemin muurit niin pielavedelläkin järjestellään kuntoon ja laitetaan ne kuntoon. Se on Jumalan tahto meitä kohtaan tänäkin päivänä. Ja mikä on sen parempi, kun seurakunnassa on laitettu muurit kuntoon? Se on kutsuva seurakunta, ajatellen näitä ulkopuolella olevia ihmisiä. Se on kutsuva ja vetävä seurakunta sen tähden, että sillä Jumalan siunaus on seurakunnan yllä ja Jumalan pyhä henki vetää puoleensa ihmisiä. Oletteko huomanneet, että siellä seurakunnassa, missä Jumalan pyhä henki on läsnä, ei ne ihmiset itsessään pysty ihmisiä vetämään sinne. Ei meillä ihmisillä ole sellaista kykyä, ellei sisimmässä ole pyhä henki, antamassa meille sitä armoitusta, sitä kykyä saada vaikutusta toisiin ihmisiin. Mutta kun olen vierailut sellaisissa seurakunnissa, niitä on tosin harvoja tänä päivänä täällä hengellisessä kentässä, jossa todella pyhä henki toimii, niin ihmiset sanovat näin. Kun he tulevat sisälle, he tuntevat, minkä täällä on hyvä olla. Täällä on jotakin sellaista, mitä minä olen elämääni halunnut. Ja tämä on Jumalan hengen aikaan saama herätyksen ilmapiiri seurakunnan keskellä. Ja sen tähden meidän tulisi rukoilla, että mekin saisimme tämän omalta osaltamme tähän seurakuntaan. Kun itse menin yhteen seurakuntaan, en sano sitä nimeltä, heti kun astuin ovesta sisälle ja menin etupenkkiin, minä tunsin, täällä on jotakin, joka on Jumalan hengen aikaan saamaa. Ja siinä ei tarvittu tehdä mitään, kun istui penkkiin, niin sen tunti tämän Jumalan hengen voimallisen läsnäolon. Ennen kuin ensimmäinen laulukaan oli laulettu. Se oli tietoisuutta siitä, että Jumalan henki on täällä läsnä. Ja koko kokouksen ajan sen tunsi, että täällä liikkuu Jumalan henki. Ja sen tähden minä sydämessäni olen rukoillut tätä, että pielavesikin saisi helluntaiseurakunta kokea tämän Jumalan hengen elvyttävän voiman. Me olemme tässä, kuulkaa ystävät, niin minä kuin kaikki me muutkin. Me olemme siinä avuttomia siinä mielessä, mutta me voimme rukoilla tätä asiaa ja pyytää, Herra, armahda meitä, anna meille tämä, mitä me tarvitsemme. Minä en voi ketään tästä, että tämä ei tarkoita sitä, että minä osoitan teitä sormella, että sinä ja sinä et ole tehnyt mitään sen tämän asian eteen. Ei tämä sitä tarkoita. Minä haluan herättää meitä kaikkia ja myöskin omalla kohdallani tämän asian tuoda esille, että minunkin täytyy tässä olla Herran edessä ja korjata muuria, että se on kunnossa. Raamattu osoittaa selvästi yhden asian, kun ajatellaan seurakunnan rakentamista, että riitaiset ja katkerat puheet eivät lähde rakentajista, vaan ne lähtevät hajottajista. Siunaavat puheet ja pyrkimys rauhaan lähtevät rakentajista aina. Jaakobin kirjeestä luen tämän paikan, joka on varmasti teille kaikille tuttu, 3. luku, jakeesta 13 ja eteenpäin. Kuka on viisas ja ymmärtäväinen teidän joukossanne? Tuokoon hän näkyviin tekonsa hyvällä vaelluksella, viisauden sävyisyydessä. Mutta jos teillä on katkera kiivaus ja riitaisuus sydämissänne, niin älkää kerskatko, älkääkä valhetelko totuutta vastaan. Tämä ei ole se viisaus, joka ylhäältä tulee, vaan se on maallista, sielullista, riivaajien viisautta. Sillä missä kiivaus ja riitaisuus on, siellä on epäjärjestys ja kaikkinainen paha meno. Mutta ylhäältä tuleva viisaus on ensiksikin puhdas,
sitten rauhaisa, lempeä, taipuisa, täynnä laupeutta ja hyviä hedelmiä. Se ei epäile, ei teeskentele. Vanhurskauden hedelmä kylvetään rauhassa rauhantekijöille. Tässä näkyy, minkälaista kylvöä me voimme tehdä. Se, mitä me teemme ja kylvämme, se joko rakentaa tai se ei rakenna. Nehemia sai muurin rakentamisen päätökseen, koska hän suoritti työnsä Jumalan avulla. Viholliset saivat nähdä muurin valmistumisen ja Israelin kansa iloitsi tästä kaikesta. Ja me saamme voiman tähän työhön Herralta ja niin edelleen. Seurakunnan ei tule käpertyä itsensä ympärille, vaan tehdä sitä tehtävää, johon se on kutsuttu. Viedä evankeliumia eteenpäin ja rakentaa toinen toistamme, että pyhät olisivat valmiit Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Ja myös Herra haluaa sen, että me uskovat kasvamme hengellisesti täyteen miehuuteen ja naiseuteen, jotta me voisimme olla rakentamassa Kristuksen ruumista. Siksi Paavali ja Johannes pyrkivät johtamaan uskovia hengellistä lapsuudesta miehuuteen ja aina isyyteen asti. Ja tämä on täällä ensimmäisessä Johanneksen kirjeessä toinen luku, en käy tätä nyt lukemaan, mutta näissä jakeissa näemme kaikissa kolme kypsyysvaihetta eri elämäntilanteissa hengellistä elämää ajatellen. On lapsuus, nuoruus ja sitten isyys. Lapsia kuvataan kaikkein riippuvaisimmaksi. Tämä tarkoittaa sitä, kun on vasta uskoon tullut, niin on hengellisesti lapsi ja niin edelleen. Nuorukaisia, he ovat aktiivisimpia ja isiä sitten kuvataan kypsimmiksi. Kun nyt ajatellaan meidän hengellistä elämäämme, niin kasvaminenhan merkitsee luopumista. Mistä se merkitsee? Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa lapsellisten asioiden jättämistä täysi-ikäisyyden pääsemiseksi, jotta voi olla toisia rakentamassa. Tähän Jumala haluaa meitä kasvattaa, ette me olisi enää vuosien tai vuosikymmenen jälkeen hengellisiä lapsia, vaan hengellisesti ajatellen täysi-ikäisiä, jotka pystyvät ottamaan seurakunnan rakentamisen vastuulleen. Tätähän se tarkoittaa. Lisäksi se merkitsee seurakunnan keskellä sitoutumista niihin tehtäviin, jotka Jumala on meille itse kullekin uskonut. Tämähän tapahtuu siten, tämä kasvaminen, kun hoitaa niitä tehtäviä, mitä Jumala on antanut ja on omalta osaltaan niissä mukana. Ilman sitoutumista ei voi myöskään kasvaa, sillä sitoutuminen edellyttää vastuuta ja vastuullisuutta tehtävien hoitamisesta Jumalan edessä, että toiset rakentuvat. Kun nyt ajatellaan, tämä ei tarkoita sitä, että jokaiseen tehtävään olisi aina itse kukin sovelias. Jumala antaa sinulle, niin kuin minullekin, oman armoituksen, jonka avulla sinä teet tätä työtä ja voit tehdä ja rakentaa toisia. Ei se onnistu sillä tavoin, jos ihmiset asettavat johonkin tehtävään. Ei silloin tällaisella henkilöllä ole hengellisiä työkaluja. Se on vain yksinkertaisesti todettava niin. Ja sen tähden me tarvitsemme seurakunnan keskellä rukoilevan mielen, hengelliset näkökyvyt, kuka on sovelias mihinkin tehtävään. Ja kyllä ihminen itsekin tietää, jos Jumala on siihen kutsunut. Hän tekee sitä työtä ilman muuta elämässään ja tällä tavoin tämä armoitus tulee esille. Ajatellaan nyt tällainen asia, vaikka joku voisi olla jossakin oppilaitoksessa opettaja. Hän opettaa siellä oppilaita. Hänellä on inhimillistä tietoa ja viisautta ja ymmärrystä tehdä se työ ja tehtävä, ja eihän siinä mitään ole. Mutta ei häntä voi rinnastaa, ellei Jumala ole kutsunut häntä seurakuntaan opettajaksi. Siinä mennään hakoteille, jos me katsotaan inhimillistä viisautta ja ymmärrystä. Ei se edellytä sitä, vaan siinä täytyy olla Jumalan kutsu. Tai jos on evankelista, ei evankelistaa voi kukaan synnyttää inhimillisellä kyvyllään. Ei kukaan. Se on Jumalan antama tehtävä, joka on sisimmässä, ja hän on se, joka etsii ihmisiä ja vie evankeliumia eteenpäin. Hänellä on ne hengelliset tuntosarvet niin sanotusti, että kun hän kohtaa ihmisiäkin, hän on heti samalla aaltopituudella, pian.
Ja hän osaa ohjata tämän henkilön sitten eteenpäin. Näissä kaikissa, nämä ovat kaksi esimerkkiä, me tarvitsemme Jumalan antamaa armoitusta. No onko keittiö tai siivoamishomma, onko se sitten armoitusasia? On se siinä mielessä, joka saa sen sydämelleen. Joka saa sen sydämelleen ja on Jumalalta saanut tämän tehtävän, hän hoitaa sitä niin kuin Jumalalle, ei niin kuin ihmisille. Ja jos ajatellaan vanhemmistoveljen tehtävää ja saarnaajan tehtävää, johon minä olen saanut melko paljon sisältäpäinkin tutustua, jos tätä ihmisille tekisi ja olisi tehnyt, tämä olisi loppunut hyvin äkkiä. Ei sitä viittisi tehdä ihmisille, vaan kun sen tekee Herralle, joka on pelastanut ja antanut synnit anteeksi ja kutsunut, sitä tekee kiitollisuudesta siitä, että saa olla mukana. Ja näin on kaikkien muidenkin tehtävien kohdalla. Ja sen tähden sinä voit olla rakentajana ja minä voin olla rakentajana. Jos masennuksen henki ja välinpitämättömyys ja sitoutumattomuus ja epäusko pääsevät voitolle, seurauksena on meidän ja seurakunnan lamaantuminen, siltä osin myöskin muurin sortuminen. Ja sen tähden minä tänä päivänä haastan itseäni ja teitä kaikkia korjaamaan näitä muureja kohdalleen, että me saisimme Jumalan siunauksen. Me emme saa voittoa, niin kuin sanon, inhimillisin keinoin, koska kysymys on hengellistä sodankäynnistä, vaan hengellisen aseen. Mutta meidän ei tule jäädä epäuskoon ja masennukseen tappioiden hetkellä, vaan turvautua Jeesuksen sovintoveren voimaan ja alkaa alusta. Mikä on suurempi voitto meillä seurakunnan keskuudessa, jos joku lankeaa syntiin esimerkiksi? Mutta hän tekee parannuksen ja tulee takaisin reilusti parannuksen tehneenä seurakunnan keskuuteen. Se on kuulkaa suuri voitto. Sillä kohti on muuri korjattu kohdalleen ja silloin voi kiittää Herraa, että tästä osin tämä asia on kunnossa. Tähän tulee pyrkiä ja tähän tulee suunnata meidän seurakunnan elämä. Ei tule jäädä tappioihin, vaan turvata Jeesuksen veren voimaan ja alkaa alusta, niin kuin sanon. Me jokainen rakennamme omalta kohdaltamme muuria ja perustukselle, jonka Jeesus on Golgatalla tehnyt. Ja se perustus kestää ja sille perustukselle kannattaa rakentaa, koska se on luja ja luotettava. Ja voimme uskossa luottaa näihin Jeesuksen sanoihin, mikä on Matteus 16 ja 18, näin. Tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, ja tuonelan portit eivät sitä voita. Tätä perustusta ei sieluvihollinen eikä mikään voi hajottaa. Ja tämä perustus antaa mahdollisuuden aloittaa alusta uudelleen, koska se on luja ja kestävä. Kylväkäämme hyvä kylvö elämämme kautta ja olkaamme myöskin seurakunnan rakentajia tänä päivänä ja tulevinakin päivinä. Aamen.